Himin uusi levy Deep Shadows and Brilliant Highlights on just saatu valmiiksi. Voisitko kertoa meille, miten se poikkeaa Razorblade Romancesta? No ei se mitenkään hirveästi poikkeaa. Siellä on pari slovaria, pari nopeita rockibiisiä. Struktuuri on varsin samanlainen, mutta ehkä se on vähän suoraviivaisempi. Yrittiin siellä vähän sellaista hurrikaanista henkeä, jos vähän enemmän sellaista niinku Amerikan niinku, sellaisia niinku nopeita autoisia soundia, isoja tissejä. Aikaisemmin on ollut vähän tuonne eurooppalaisempi tyyli, mutta kahtellaan nyt, mitä ihmiset sitten siitä pitää. Tuossa aikaisemmilla levyillä teillä on ollut vähän sellaista niin kuin kasarisoundia. Nyt mä luin, että te olette kuunnelleet Led Zeppelin ja Black Sabbathia ja Kissia, eli oletteko te mennyt ikään kuin juurille takaisin? Ei se mitenkään seisari ole. Itse asiassa Kelat Pielonperi ja tuossa on ollut näistä tehdä vähän retrompaa, mutta sitten kerkesi tulee tuo Helicopterissa viimeisen levy, ja se on niin hyvä, että ei meistä uskallettu enää yrittää. Että se on semmoista, jos viime levy oli 85, niin tämä on ehkä 87. Uusi levy julkaistaan elokuun lopussa, ja syyskuussa te lähdette pari viikkoa areenakiertueelle Saksaan. Onko noita isoja halleja rasittava tehdä? Rasittava. Ei me hirveän monta kertaa ole soittu isoissa hallissa. Muutama hassu oli viime turnaus. Valitettavasti ne on aika kolkkoja paikkoja. Kyllä klubit on silleen kivempiä. Mutta se on kiva, jos siellä on kysyntää niin paljon, että saadaan paljon porukkaa liikenteeseen. Mä en oikein tiedä. Se on eri juttu. Se ei ole hyvä eikä huono, se on eri. Te olette kiertänyt Saksassa jonkin verran. Onko kiertoelämä äärimmäisen rasittavaa? Siitä voi itse tehdä kovin rasittavaa, jos haluaa, mutta ei, silleen on nasta, että kuitenkin tuossa orkesterissa on kaikki tyypit, niin on frendejä keskenään, samoin krevi ja kaikki, niin se on helvetin nastaa ja hauskaa ollut koko ajan. Ei se, siis niitä ärsyttäviä puolia rundailussa on kuitenkin huomattavasti vähemmän kuin niitä nastoja puolia. Ja turhaakaan tinkimistä. Eli onko teille tapahtunut mitään suunnattoman hauskaa näillä teidän kiertoilla ympäri Eurooppaa? Ja suunnattoman hauskaa. Sehän on suunnatonta iloa koko ajan. Pieniä hauskoja asioita sattuu jatkuvasti. Sun pitää kysyä tarkemmin, jos haluat tietää jotain. Niin kuin. Mä kuulin, että teillä oli sellainen hupaisa tapahtuma Amsterdamissa muun muassa. Joo, mutta sehän liittyy suoraan rundaamiseen. Me oltiin tapaamassa sitä video-ohjaajaa, Seppo ja minä. Se on Bill Jukicci, joka teki sitten meidän kanssa pari videoa, niin se vaan venyi ja manu meni vähän sellaiseksi juhlimiseksi siitä, ja sitten miljoonan strippiklubia muiden kautta päädyttiin hotelliin, ja sitten mä satuin tilaamaan toastia ja sammumaan huoneeseen, ja ne luuli, että ilmeisesti mä oon ottanut yliannoksen jo.